No nyt ala oksua niitä kuvia. Sä nähnyt toistoa? Kyllä se, jos on vaan valo, niin kyllä se toista. Tai putkasta se liittyy. Mä menen lähemmäksi. Sitä ei saanut zoomia lisää. Ei saanut? Ei saanut lähemmäksi. Eikö se mene lähemmäksi? Ei mene. Se on niin kaukana. Joo. Sitten pitäisikö päästä lähemmäksi?
ottaa tuon TV irti, niin mä voin kantaa tän aukuriin, niin saa tästä rakennuspaineesta jotain. Joo. Selvä. Tässä pitää tuonne kohta. Tästä rakennuspaineesta jotain, että onko niiden kamoja panna pystyyn. Ota vaan ja sun ylös kuva. Onks sun leikkuri itse? Leikkaat sä noita. Onks niistä leikattu? Voitko leikata? Voi. Vai pitääks se nauhoittaa pätkittää vai voi todella leikata? Voi leikata. Joo. Sähköistä leikkausta. Mitä? Sitten sähköistä leikkausta. Joo, just sitä. Niin. Sitä me tarkoitin. Tavalla tai toisella. Makro päälle.